Arttu. Kato moro, tuli just Suomeen. Joo, kato tuli liikkeeseen noita uusia 4-vito-audeja, niin piti vähän käydä kattelemassa. Joo. Kyllä sä noi saksalaiset tiijät. Kyllä ne ihan muuten komeita, mutta ruukkailemaan noita pikkuvikoja. Joo. Joo. Kyllä mä ajattelin itekin tommosen Audi R6 hankkeen. Kyllä, se on komea peli. Joo. Kyllä. Se on ihan mitään sanomaton kone. Niin, jos lähtee tasakaasulla, niin ensinnäkin se ei kulje mihinkään. Ja sit kun päästään 1500 kierrokseen, niin siitä alkaa sutiminen. Mieti sitä kun talvi tulee. Lapio. Kyllä, kuulta. Heti kun pääsen paikan päälle, niin käyn katsomassa sitä keittiön pöytää. Siis mikä siinä on niin vaikeeta ymmärtää? Heti kun pääsen paikan päällä, niin käy liikkeessä katsomassa, onko pöytä tullut jo sinne. Kato äijä, moro! Lähdeks tänään vielä yhdellä? Joo, kyllä mä lupasin se pöydän hakkea tänään, mutta kyllä se nyt myöhemminkin kerkkee. Muos kato semmoista kivaa kerrottavaa tuolta reissun päältä. Juu, kato tänään tuli. Joo. Kyllä sitä tuli tuolla rannalla oltu aika kauankin. Sit kato kaljaa vaan ja vähän jotain vahvempaa. Kää perhana. Jaa, sieltä taisi joku elukka ja noin.